Tällä videolla näet, miten ohjelmoit Isobas toiminut Command Pro ja e-monitomi vipuun. Minulla on nyt lastaushuone kytkettynä 6R-ääni ja olen yhdistänyt Isobos-liittimen. Lastaus on AEF-sertifioitu ja siksi Command Center -hallintalaite tunnistaa sen. Avataan aseiston hallinta pikapainikkeen avulla. Kun painetaan tiettyä painiketta 10, 11 tai 12, esiin tulee ikkuna, jossa käyttäjä kehotetaan valitsemaan traktori tai Isobas-toiminto. Valitsen Isobas-toiminnon ja seuraavalla näytöllä haluamani toiminnon luettelosta. Tässä tapauksessa olen määrätellyt valit. Oletusarvoisesti keinokatkaisimet selvät vain parillisia traktoritoimintoja, kuten noston ja laskun, ulostyönnön ja sisäänvedon. Asetan Isobas-toiminto keinokatkaisimelle A, B, C tai D painamalla infopainikkatta ja aktivoimalla Command Pro-kytkimen erillinen tila halutulle keinokatkaisimelle. Nyt voit asettaa niille Isobas-toiminnon. Minä käytän nostimen nosto- ja laskutoimintoja. Voin samalla tapaa asettaa minkä tahansa Isobas-toiminnon työkoneeltani e-monitorivun painikkeelle. Asetusten aktivointia varten sinun pitää aktivoida mukautustila painamalla vasenta alapainiketta. Sinun pitää myös aktivoida iso AUX painamalla keskimmäistä painiketta. Kun monitoimivipu on avattuna, vihreä LED-valo osoittaa, että voit käyttää sitä. Kun olen valmis, tallennan nämä määräykset. Napsauta tallenna, lataa. Tallennan nykyiset määritykset ja vahvista. Suosittelemme, että tallennat määritykset nimelläsi ja työkoneen tai merkin nimellä. Näin löydät ne helposti seuraavalla kerralla. Pystyn nyt ohjaamaan Isobas-työkonettani Command Pro tai e-monitorivivulla ohjaamassa. Ei tarvitse ostaa lisää näyttöjä tai monitorivipuja. Voit varmistaa AEF-sivustolta, että työkoneesi on nykyisin Isobas-standardin mukainen. Toivottavasti pidit tästä videosta. Jos sinulla on kysymyksiä tai ehdotuksia uusista opetusvideoista, jätä viesti kommenttikenttään ja me pyrimme täyttämään toiveesi.